Raskas talvi on ollut tässä näin, muista tuli leski, se naapuri otti akkassa ja muutti tuonne Pohjanmaalle leskaanialaisiksi. Että mulla ei ole tänä ketään, mä ajattelin, että kelaat ainoa lesken korvausta, mutta ne sanoo, että ei mulla oikeutta siihen, kun mä en ole parisuhteessa. Ne olihan mä pari kertaa suhteessa sen rouvan kanssa. Mä hain kaksinkertaisia korvauksia sitten myöhemmin valtiolta, mutta näillä mennään, eikö selkä kohti aurinkolaskua ja menoksi, sanoi Anna Lentti.